Mä oon nyt jo ihan loppuna ihan haalanei. Joo, mä lähden tästä takas. Turku 10. Joka vitun kulmassa noita haalari. Morjesta, ollaan just rantauduttiin Turkuun. Ollaan M-roomin edessä. Niin kuin näkyy, on vähän tätä heinää tullut päähän, niin käydään kato ennen keikkaa laittaa kato. Kutrit kuntoon kato, niin sitten näytetään kato. 10 plussalta niin sanotusti. Nyt käännetään swag päälle. Siinä meni majuri. Turku, mikä meidän kyy! Hei joo! Ketä on tullut koneen tänne? Siivet kaks kautta viisi. Muuten hyvä. Silloin, suoraan osoitteeseen. Silloin me tarvitaan sua. Komu, kaita sitä nyt vähän lähtee, että jos te haluatte nää majuin tänään liikaa. Let's go! Elikkä siis, just viimeisteltiin keikka, missä me ollaan? Vaasassa. Turussa, eli vedettiin TPS, eli Tampereen parasta settiä. Keikka meni hyvin. Mulle selkeästi vittuiltiin, tiiäksä, kun tuotiin Eversti viinaa. No, en ota itteeni. Se on tarpeen, se on siinä. Eversti juomaa, tiiäksä. Keikka meni hyvin. Jengi oli messissä, kaikki opiskelijat ihan kännissä juonut koko päivän, tiiäksä näin niinku. Se oli muuten helmisen läppää, et keikka, kuka on juonut koko päivä? Kuka on nussinut koko päivä? Mutta tiiäksä, sitä varten mä täällä olen.